Mökissä ollaan. Hei, säkin tulit. Hei, no niin. Vielä on pari. Kiva tuommoinen. No, jona pois. Me ollaan se suuryhtiö keskustestamentti. KT. 2/3 siitä. Mm. Ja hei, me ollaan live-lähetyksessä. Joo. Oh, hei, joo. Eli 3. kantasolumme Josef Lautama ei valitettavasti päässyt tänään paikalle. Hän on basistien kansainvälisessä konferenssissa. Oh. Winnipegissä. Ei sulle kertonutkaan. Missä? On Winnipegissä. Joo, on kuullut tästä. Muutama kilometri päässä siitä. Joo. Mutta hei, meillähän on, ja meidän pitää saada. Ihan muuten menee nilkoille koko homma. No niin. Siivilöity käyntiin ennen kuin on myöhäistä. No. Soitetaan biisi. Joo. Sen nimi on No viino leiri tai tulitan, sitä ei vielä lukittua. Yes. Mitä? No, hän naurattaa, kun huvittaa pikkasen. Kiva homma. No niin, Oppelle, oletko vampisini sillä viimeksi? Oi, sä vaan haisee paska. Vaihto vähän. Muuten jos Krakatau ei olisi tulivuori, niin se olisi tullut.